Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Tervetuloa Radio Dayn aallolle kuuntelemaan Ex-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni Lauri Johansson. Ja mä oon Ali Niemelä. Ja meillä on tänään vieraana Vesa Mäkelä, Kylmäkosken vankilan pastori, kun se on virallinen vai pappi vai mikä se on? No kyllä, se varmaan se pastori on semmoinen yleisesti virallinen nimikin. No. Että nykyään ne haukkuu kyllä rovastiksi, eikä se tarkoittaa on tullut vanhaksi. Okay. Niin kuin mä muistan aina, että kun mä rukoilen, että siunaa niin kuin rovasti Mäkelää, rovasti Koistista, pappi Vilneriä ja sitten piispa Jolkosta. Kyllä nämä tunnen niin henkilöt. No, selvä. Ja herra nauroi siellä, että sitten, että oho. Kyllä. Joo, meillä on sen takia nyt tässä tämmöinen, tämä on vähän erikoislähetys tähän aikaan sopiva, koska me ollaan pitkään jaakattu Alin kanssa semmoista vierasta, kello olisi vähän sisäpiiritietoa näistä vankilan koronakuvioista ja tietenkin uskonnollisesta samalla, mutta niin, nythän meillä on vähän niin kuin asiantuntija paikalla, niin voitaisiin puhua siitä, että miten tämä nyt sitten näkyy. Mä oon kuullut itse, kun mulla on tietenkin yhteyksiä sinne, niin, että aika vähän niin kuin vierailut ja lomat ja kaikki on seis ja kukaan ei tiedä, kuinka kauan se jatkuu se tilanne. Että itselläkin on nämä matkustusrajoitukset ja kaikki, nyt mä en saa liikkua kotoa juuri mihinkään, niin, vaikka on koevapaudessa, että miten se siellä sitten näkyy suljetussa laitoksessa. No kyllä se näkyy justiin noin, että kyllä tietynlainen koronakaranteeni on, että lomat ei pyöri, ainoastaan tietysti tämmöiset eri ETS-lomat, niin kuin erittäin tärkeistä syystä. Hautajaisiin, varsinkin jos omat on, niin sitten pääsee. Joo, ja läheisten hautajaisiin, mutta eipä oikeastaan lomille ei pääse, perhetapaamisia ei ole, isä-lapsitapaamisia ei ole, vieraita ei käy. Sitten tietysti hengellisellä rintamalla ja kaikissa muissakin toiminnoissa vaikuttaa siitä, että ketään ulkopuolisia toimijoita tai työntekijöitä tai vapaaehtoistyöntekijöitä, vankilalähettejä ei käy vankilalla. Että tämä on nyt aika lailla tiukkaa, että työntekijät on joko paikalla tai sitten osa, jotka pystyy tekemään tai kuuluu johonkin tiettyyn riskiryhmään, niin tekee osittain etätöitä. Joo, mitään yksittäisistä vangeista hän saat voi kertoa, se laki kieltää, mutta se, että onko siellä, oletko kuullut, että onko mitään epidemiaa on tullut vankiloihin, että onko siellä sairastunut? No tällä hetkellä ollaan säästytty vielä, että tiettyjä epäilyjä on ollut, mutta että ei semmoista, joka olisi todennettu tautitapaus, että tällä hetkellä tämmöisiä niin kuin lyhytaikaisia sakkovankeja ja lyhytaikaisia vankeusvankeja vankilaa ei tule, että sinne tulee ainoastaan semmoisia, jotka määrätään tutkintavankeuteen. Joo. Ja vankilasta toiseen on aika pientä se liikkuminen, mutta jos näitä uusia miehiä tai naisia vankilaan tulee, niin ne kanssa joutuu sitten olemaan matkaselli. 2 viikkoa tämmöisessä karanteenioloissa. Joo, kato, kun tuolta maailmaltahan kuuluu järkyttäviä uutisia Etelä-Amerikasta ja Amerikasta Venäjältä, että siellä on niin aiempi epidemiat on puhjennut vankiloissa. Että Suomi on tässäkin suhteessa, niin kuin, sanottaisiko nyt sitten, parempi maa siinä mielessä, että täällä on nämä hommat hoidettu toisella tavalla. Ja vankilan sisällä tilanne on se, että osastot oikeastaan toimii hyvin sellainen yhtenä kokonaisuutena, että ei näe toisen osaston vankien kanssa ei olla tekemisissä. Joo. Ja tuolla oli somessa, joku tuli tämä uutinen, että nyt ei panna lyhyitä vankeusrangaistuksia niin täytäntöön, niin monikin kirjoitti, että nyt ei ole enää linnaakaan, että voi tehdä mitä haluaa. Niin. Ja ne ei ymmärrä sitä, että ne vaan lykkääntyy. Näinpä. Mutta kyllä, silloin kun tämä alkoi tämä karanteenin aika, niin myös kirkot, tilaisuudet kirkossa ja niin siviilissäkin, ei niitä ole. Että nyt tehdään yksilötyötä, yksilöohjelmia ja sitten
Päihdekuntoutusosasto on semmoinen, jossa nyt tämmöistä ryhmätoimintaa on vielä menossa. Mutta aika moni on nyt sitten innostunut esimerkiksi käymään vaikkapa yksityisrippikoulua. Joo, joo. Tässä aikaa, että nyt kyllä on mahdollisuuksia siitä. Se on sama kuin on vissiin armeijassa vieläkin, mutta ennen vanha oli poliisilaitoksellakin, että kun ei saanut lukemista, niin ainoa, minkä sain, oli Raamattu. Muistan, kun mä olin ekoa kertoa putkassa 40 vuotta sitten, niin ei saanut mitään muuta lukemista kuin Raamattu, niin se tuli otettu sinne, vaikka ei sitä mitään ymmärtänyt. Joo, no. Kyllä. Mä oon ollut aina semmoinen yksilötyön puolesta puhuja. Niin. Eli aina korostanut sitä, että totta kai niin kun tilaisuudet on merkittäviä ja ryhmät on merkittäviä yleensä vankilassa, mutta kun puhutaan vankilan hengellisestä työstä, niin yleensä niin kun puhutaan näistä tilaisuuksista, mutta mä oon aina korostanut sitä, että tämä yksilötyö on kuitenkin se, jossa niin kun suurimmat muutokset tapahtuu. Mm-hmm. Näin se oli mullakin aikana. Joo, niin nyt oikein, kun tulin linnasta tänne, niin koko päivän mä oon tehnyt tätä yksilötyötä. Joo. Hyvä sitä on tehdä. Nyt siihen on aikaa oikein rupasta. Onko se lisääntynyt se yksilötyö nyt ahdistuksen aikana? On se lisääntynyt. Ihan osittain senkin takia se lisääntyy. Että kyllähän vangeilla on apu päällä. Niin, ja sitten se myös semmoinen niin kuin tietty pelko. Mm. Pelko ja epätietoisuus niin kuin tästä tilanteesta, että mitä tämä on ja mitä tulee tapahtumaan. Ja kyllä siellä monet niin kuin aloittaa heti siitä, että hän halusi tulla nyt ihan puhumaan näistä asioista, kun hänestä tuntuu, että nämä hengelliset asiat täytyy myös laittaa nyt järjestyksi. Niin, kun tulee mieleen se, että mites jos elämä onkin ikuinen, että tämän kuoleman jälkeen onkin vielä jotain. Niin, niinpä. Ja sitten kyllähän tämä, vaikka niin kuin, kuinka väitellään, taikka jotkut puhuu, että se olisi lievä, mutta katsokaa vaan kuolleisuuslukuja, että kyllä ihan reilusti saa niin kuin ajatella myös sitäkin, että kun päästään loppuvuoteen, niin katsotaan, ketä meitä on. Niin. Niin ei se huippu vissiin Suomessa vielä ohi sekään. Ei, ja kyllä se todellisuutta on, että kyllä tämä suunnan tauti on, että kyllä se myös ihan selkeästi tappaa ihmisiä. Joo, mullakin meni työtoveri tuosta läheltä, joka kanssa tehtiin katutyötä 10 vuotta, niin viikossa meni nukku pois Jorvissa. Että nopeeta oli, että läheltä liippaa, että en yhtään väheksyä suhtaudut tähän asiaan. Joo. Sitten tässä on järjestely just näitä hautajaisasioita, vanginomaisia sitten myös kuolee. Että tuossa yhdeltäkin mieheltä on nyt jo kaksi omaista kuollut tähän koronaan. Mm. Se on vankilassa pienessä sellissä miettii näin. Niin, surullista ja yksinäistä kyllä sitten niin kuin pohtia noita asioita. Joo. Kyllä. No. Vertaistukihan se on joka alalla, niin huumemaailmassa kuin alkoholit, kaikki ja ihmiselämässä yleensäkin. Se läheisten tuki ja rakkaiden kanssa jutteleminen on tärkeää. Ei tuolla vankilassa, kun kökitään, varsinkin nyt kun on tämmöiset eristykset päällä, niin ei siellä pääse jakamaan näitä asioita. No siinä kohtaa tulee papirooli varmaan sitten. Joo. Ja muutkin työntekijät, niin tärkeys. Meilläkin on niin kuin sellainen peruslähtökohta, että mekään ei niin paljon osastoilla niin kuin liikuta, että sitten kun käydään hakemassa ihmisiä, niin sieltä kutsutaan. Että nytkään niin paljon ihan sellityötä en tee, mutta teen yksilötyötä sitten. Ja sitten on myös ilmoittanut se aina joka viikko, kun ei näitä tilaisuuksia ole, niin on ilmoittanut sitten näitä ja suositellut tiettyjä hengellisiä tilaisuuksia, mitä viikonloppuisinkin tulee, niin sitten eri kanavilta, mitä telkkarista sitten ihmiset voivat katsoa. Ja samassa yhteydessä ilmoitan myös, että yksityisehtoollinen, ketkä vaan haluaa, niin sen järjestän. Ja niitä nyt on ollut mun mielestä tommoinen 10 per viikko. Joo, mutta ootko deitä? Kuuluuko D siellä Kylmäkoskella? Kuuluu. Kyllä, joo. Ja tämä kyllä kuuluu jo. No, ovat kuunnelleet, että säkin on omaa. Okei, hieno homma.
Onko sulla jotain raamatun paikkaa? Okei. Mitä kysyit? Niin, mä olisin kysynyt, että onko sulle laskeutunut mitään raamatun paikkaa tähän ohjelmaan? Kyllä mun mielestä niin kuin ihan selkeästi semmoinen raamatun paikka tuli mieleen, että niin ette siis enää ole vieraita, ettekö ole muukalaisia, vaan että Jumalan lapsi. Siis ihan niin kuin semmoinen, että monella on niin kuin semmoinen outous ja vieraus sydämessä, että mihinkä porukkaan minä nyt kuulun, niin Jeesus tahtoo meille vahvasti sanoa sen, että hänen seurassaan meidän ei tarvitse kokea itseämme vieraan aika muukalaisena, vaan voimme sanoa, että me olemme Jumalan lapsia ja kutsua Jumalaa isäksi Jeesuksen kautta. Mm. Aamen. Aamen. Tämähän on se todella hieno asia. No. Isä lohduttaa meitä sellissä. Sitten on semmoinen ikävä asia, korona on ikävä asia, mutta kun tämmöisiä viestejä kuuluu vankilamaailmasta, että vankilapastorit oltaisiin niin kuin vähän lakkauttamassa ja vähentämässä. Ja tätähän on tapahtunutkin tässä vuosien saatosta. Virkoja ei uusita enää tai muuta. Eikö ole aika ikävä suunta? No mun mielestä nyt ollaan vähän niin kuin siinä tilanteessa, että ne neuvottelut on vähän kesken ja ihan niin kuin siitä pahimmasta puumista oltaisiin pääsemässä irti, että semmoinen hyvin voimakas tarve oli lähteä niin kuin rakentamaan tätä järjestelmää uudella tavalla, mutta mä oon nyt olen jonkun verran ollut niissä neuvottelussa aikanaan mukana, mutta en nyt tällä hetkellä ole. Mulla on semmoinen käsitys, että se tilanne ei enää niin paha olisi. Niin, että säilyy. Niin. Rukoukset on kuultu. Joo, ja tota niin, nyt tällä hetkellähän esimerkiksi Kuopiosta, kun jäi pappi eläkkeelle, niin kyllähän se nyt on laitettu auki. Okei. Okay. Rovasti. Niin, että se nyt on tällä hetkellä niin kuin määräaikaisena laitettu auki. Mutta että mun mielestä niin kuin lähtökohta on se, että pääasiasta laitetaan auki. Hmm. Hämeenlinnassa oli vankilapapin virka auki. Niin se laitettiin auki ja siihen oli, se oli, okei, Jumalalle kiitos, niin siellähän oli yli 30 hakijaa. Joo. Elikkä oli varaa valita. Tuon mä niin kun näen tärkeänä tässä asiassa sen, koska se vankilapappi nimenomaan, se virka siinä on siinäkin mielessä tärkeä, että hän sitten sieltä niin kuin vähän päättää, että ketä sinne tulee julistamaan sun muuta, että ei kaiken maailman Jehovan todistaja rupea lappaamaan siellä vankiloissa, että vähän niin kuin suodattaa sitä, koska sinähän kyllä menit vaikka minkä näköistä julistaa, jos vaan annettaisiin mennä. Totta kai. Niin. No tästä on kokemuksia kyllä, että jos se on ihan vallaton järjestelmä, niin se kaatuu omaan mahdottomuuteensa. Mä en sitä niinkään näkisi tuota, semmoisen niin kuin vallankäyttöasiana, mutta että tämähän on, jos munkin pitäisi niin kuin tätä vankilapapin tehtävää hoitaa täysin yksin, tietysti tällä hetkellä joudun sitä aika paljon tekemään yksin, mutta jos pitäisi niin kuin jatkuvasti tehdä yksin, niin mä lopettaisin tämän. No. Koska ei tämä ole semmoinen kuin yhden ihmisen homma. Niin. Mutta toisaalta mä en näkisi, että mä oon aina sanonut, että mä en myöskään näe, että tämä olisi niin kuin mitään yhteiskristillistä työtä, vaan mä oon aina sanonut, että tämä tehtävä on kristittyjen yhteinen työ. Niin. Joo, siinä on ero. Kyllä. No. Tämä on kristittyjen yhteinen tehtävä ja sitten yhteistyötä tehdään eri seurakuntien kanssa ja vankilalähettien kanssa. Ja nykyään siihen vankilalähettikuvioon annetaan vielä hyvä koulutus. Joo. Ja sitten mä niin kuin lähtisin siitä, että hengellisessä työssä vankilassa niin kuin pitää erottaa kaksi niin kuin selkeää asiaa. Että se hengellinen työ, niin voi puhua nyt suoraan näin, että voi puhua niin kuin terveestä hengellisyydestä ja sitten voi puhua sairaasta hengellisyydestä. Niin. Jos toinen henki. Niin. Jos niin kuin ihan äärimmilleen puhutaan.
Ja terve hengellisyys on sitä, että siinä on Kristus itse on niin kuin se keskiössä, niin, niin. Keskiössä ja ihminen kun saa astua uskon elämään, niin saa lähteä kasvamaan myös uutena luomuksena Jumalan Pyhän Hengen kanssa. Näin se menee. Ohjaamana ja johdattamana. Sitten on paljon sellaista, niin kuin sellaista mä niin kuin luettelisin niin kuin sairaaseen hengellisyyteen. Sieltä voi niin kuin nyppiä esimerkiksi semmoisenkin hengellisyyden muodon, jossa niin kuin vaan vaihdetaan periaatteessa roolia, mutta ei muututa. Niin sisältä. Niin. Se on niin kuin yksi muoto. Mutta sitten on paljon myös semmoista sairaasta hengellisyyttä, joka korostaa joitakin tiettyjä asioita, jossa niin kuin tuntuu, että siinä jää niin kuin Jeesus taka-alalla. Joo. Vähän niin kuin tämä yksi homma, mä olen seurannut tiettyjä julistajia, mitään nimiä tietenkään viitsi sanoa, mutta on ollut tilaisuuksessa jopa niin kuin, mennään tavallaan ihmeet edellä, että kuitenkin pitäisi olla mun mielestä niin, että ne ihmeet siellä seuraa julistettua sanaa ja rukouksella pitäisi aloittaa ja näin poispäin, mutta mennään niin kuin. Sitten aina ihmeellisessä kyllä, missä mä oon ollut mukana niin tilaisuuksissa, mulla nyt on verrattain nuori ura vasta, mä oon 8 vuotta tehnyt, mutta kuitenkin, niin siellä aina edellisessä kokouksessa on joku ihmeparantuminen sattunut ja muuta ja siellä ja sieltä, mutta just siinä kun ollaan paikan päällä, niin siinä ei sitten kukaan parane. Niin se mä aina ihmetyttää, mikä tässä niin kuin on. Mikähän se syy nyt sitten. Joo. Joo, se ikävä asia, että se kääntyy niin kuin negatiiviseksi koko homma. Lupaillaan kauheasti kaikkea Jumalan nimissä ja Jeesus on sitten sanonut, että en mä rupe teidän juoksupojaksi, että annan teille se sitä, mitä minä haluan. Mm. Silloin kun mä tulin Ali uskoon reilu 12 vuotta sitten ja lehdistö vähän kirjoitteli siitä ja muuta, niin joku kansanedustaja sanoi jollekin toimittajalle, että ennen vanhaa, niin Jeesus ratsasti aasilla ja nyt aasit ratsattaa Jeesuksella. Joo. Ehkä tämmöistä vähän sen tyyppisestä hengellisyydestä, missä aina katsoo, että mitenkä mennään, niin on. Meidän Sionissakin vaan on yllättävän paljon uskovia ihmisiä, jotka sitten kun ne tulee tavalla tai toisella, tulee ristiriitaa eri seurakuntien sisällä, niin se on sitten se vastaus siihen, että perustetaan uusi seurakunta. Niin. Ja sitten näitä uusia pikkuseurakuntia on paljon, ja niissä uusissa pikkuseurakunnissa, en nyt yleistä, en puhu kaikista, niin aika monessa vaan pakkaa olla niin, että seurataan enemmän sitä perustajaa kuin Kristusta. Ja perustaja sitten määrittelee ne säännöt ja lait ja asetukset, millä siinä yhteisössä toimitaan. Se ei ole mikään yhtä kristuskeskeinen enää. Ei se enää sitten ole. Ja mullehan helvetin enkeli ehdotti, että perustellaan te oma seurakunta. Ja arvaa, mikä hän olisi. Hän olisi tullut kuulemma rahastohoitajaksi. Totta kai. Mullekin on vielä, miettikää nyt vankilapapillekin on tässä, niin kahden eri tahon puolesta niin viimeisen kuukauden aikana ehdotettu niin kuin liittymistä järjestöön. Niin, ei vaan tiettyyn seurakuntaan. Niin. Niin kuin semmoiseen uuteen seurakuntaan. Joo. Ei vanhoihin, vaan uusiin. Joo. Ja niitä voidaan sanoa, ne on kultteja. Ja kultilla pitää olla johtaja. Mä oon sitä mieltä ollut jo pitkään, että ihan varmasti on tarpeeksi seurakuntia tässäkin maassa. No on, joo. Ja David Paulson ihan sanoi, että niin kuin ei seurakunnan vaihtaminen mitään auta, koska kaikki koostuu ihmisistä. Ja jokaisessa on ne samat ongelmat, koska me ollaan ihmisiä. Niin, että niin kuin, en mä en kannata. Sitten on ihan näitä näkee tuolla TV-säkin, niin mitä mä sanoisin suoraan, niin jos se nyt ihan rahasampoja, mutta rahan tekoa tavoitellaan niillä. Ja opetetaan näistä kymmenyksistä mun mielestä raamatun vastaisesti, koska sehän pitää perustua vapaaehtoisuuteen. Eikä siihen, että sun täytyy antaa kymmenykset tuloista seurakunnalle. Ei sillä niin lue. Iloista antaa ja Jumala rakastaa. Niin, sydämessä on ilo antaa. Semmoisia erikoisia juttuja oli jopa Helsingistä asti, missä ensin olin pappina. Että siellä oli yksi seurakunta, jossa niin kun, siitäkin seurakunnassa, missä olin itse palvelemassa, niin
joitakin nuoria lähti sitten siihen seurakuntaan. Ja seurakunnalla oli niin kuin kerrostaloasuntoja, minne ne niin kuin menivät asumaan. Siinä oli niin kuin tämä Raamatun sana takana, että ei voi olla Kristuksen seuraaja, jos ei jätä isänsä ja äitiä. Okay. Ja ne niin kuin väkisin asutettiin sitten irti koreistaan. Ja joo. Ja muistan, me käytiin nuorisoporukalla käytiin hakemassa ne nuoret pois. Hän laittoi oikein hanttiin meille. Enpä kuullutkaan koskaan tuollaista. Hyvä kuulla tämä. Ja varmaan moni muukin käy radion. Mutta hei, kun näitä vapaita suuntia niin ajatellaan, niin mäkin kävin tuolla sellaisessa uskovien addiktien ryhmä. Meillä oli tuolla Tampereella perustettiin semmoinen. Meillä oli siellä kokousta ja muuta. Niin siellä oli aika ohutta Raamatun tunnetusta osalla porukkaa, kun siinä yksikin sitten tyttö mulle oli kauhuissaan, kun että onko hän ollenkaan uskossa, kun täti on sanonut, että hänen pitäisi puhua kielillä. Niin. Sitten kun mä näytin hänelle Raamatusta sen kohdan, se itse luki sen, että eivät hän kaikki puhu kielillä, niin hän rauhoittui ja sitten niin kun, ei hän tiennytkään, että Raamatussa näin lukee. Niin pitäisi aina katsoa, ei kannata lukea mitään seurakuntien lehtiä ylimpänä oppikirjana, vaan Raamattua. Näin se menee. Niin. Okay. Jos vielä ajattelee tätä vankilatilannetta nyt koronan aikana, niin on tietysti vankilalähetit on monetkin jo kysellyt, että milloinka tilanteet aukeaa ja näin. Ei ne nyt varmaan ihan lähiaikoina. Me odotetaan nyt sitten ihan noita päätöksiä, mitä tuolta Helsingin päästä annetaan. Nämähän valtakunnallisia ohjeita. Vankilat on nyt tässä asennossa. Mutta kyllä on joidenkin vankilalähettien kanssa on sovittu tämmöisiä yhteyksiä sinänsä, että kyllä se, jos on käynyt tapaamassa jotakin vankia tuolla vankilassa, niin on ollut joku puhelinyhteydessä tai sitten Skype-yhteydessä. Kyllä näitä yhteyksiä voi tehdä. Ja sitten ihan tämmöinen vanha konsti, kirjoittaminen. Mm. Ja nykyäänhän voi lähettää vangeille sähköpostiakin. Moni ei tiedä sitäkään. Kyllä. Risen sivuilta löytyy ohjeet, niin mä usein laitan, kuin kortteja enää jaksa lähetellä, niin mä laitan tutuille vangeille synttäripäivinä, kuin muuten, niin mä laitan postia, sähköpostia. Joo. Ja tämä kirjoittaminen vankien ja vankilalähettien välillä menee, jos vankilalähettiin niin haluaa, niin se menee mun kautta, niin ei välttämättä tarvitse edes omaa osoitettakaan. Niin, kyllä. Mutta mennään hei tässä pienelle musiikkitauolle ja jatketaan Lauri ja Vesa ja mun kanssa sitten. X-Criminals. Tervetuloa takaisin musiikkitaolta kuuntelemaan Radio Dayn aallolle X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni Lauri Johansson. Mä oon Alli Niemelä. Meillä on vankilapappi, rovasti. V. Mäkelä täällä vieraana, vankilaelämän asiantuntija. Meillä on varmaan yhtä paljon suunnilleen uraa takana. Mä oon aloittanut 82 vankilauraa. Mä oon aloittanut 87. No suunnilleen saman verran. Joo. Missä sä muuten eka vankila olit, missä olit? Ei varmaan Kylmäkoski ei ollut ensin. Ei, mä olin 19,5 vuotta Vaasan vankilassa. Ahaa, ilman kun sulla on nää pohjalaishommat, niin Joo. Onko se vähän Pohjanmaalta itse kotoa? On, Etelä-Pohjanmaalla. Joo. Eikö se kuulu? No kuuluu se vähän, joo. Siellä se on minäkin syntynyt. Niin, mä tiedän sen, että tiedätkö sä mikä on pohjalaisen ja savolaisen ero? No sitä en tiedä. Molemmat kehuu ittiä, mutta savolaiset uskoo se vielä todeksi. Okei. Joo. Okay. Pohjanmaalla oli niin, että kun siellä oli järve, niin ne teki itse järve. Siellä on joku tekojärvi. Onko? On siellä tekojärvi. Kyllä. Ja niistä tulee hyvin haukia. Mm. Mistä tiedät? No, on käynyt joskus nuorana poikana. No. Joo. Mehän ollaan Veskun kanssa tavattu. On tästä kyllä jo aikaa. Mä oon käynyt Kylmäkoskella jopa vaikka olen vielä vankilassa, niin 2 kertaa pitämässä tilaisuutta ex-vaimon ja appiukon kanssa. Villepoikakin oli rummuissa. Ja oli se vaan kumma juttu tälleen, nyt mä en tiedä, onko tämä mikään salaisuus, mutta niin kuin elinkautisvanki täräytti asuntoautolla vankilan portista sisään ja
olihan se nyt jonkunlainen tarkastus, kun sinne ihan rakennukseen mentiin, mutta pihalle asti pääsin ilman minkäänlaista kontrollia, että tuntui aika oudolta. Autolla ja portita sisään oli vielä 2 seferiä mukana. Siihen oli vankilajohtajan lupa. No, nyt se joutui tästä kuseen sitten. Ei. Vain vankilajohtajalla on suuri valta. Niin on. Niin se, ennen vanha oli semmoinen sääntö, kun mä muistan vanhan liiton hörät kertoi. Mähän en ole vanhan liiton miehiä, mä oon 82 aloittanut, mutta vanhan liiton miehiä tulisi katoa 5, 60, 70-luvulla. Ja siihen aikaan vankisäännöt oli semmoiset, että vanki voidaan katsoa kuolleeksi 3 päivän kuluttua, ellei johtaja toisin määrää. Okay. Kyllä tuota, vankilajohtajissa on paljon eroja. Mutta että sitten myös ihan semmoista niin kuin tahtotilaa nähdä myös se muutos, mitä ihmisissä tapahtuu. Ja haluan oikein niin kuin hyvällä tavalla ajatella Ilmakosken vankilajohtajaa, että kun hän näkee sen, että mitä ihmisissä on tapahtunut, niin kyllä siellä on myös lupia tulee siihen, että saa tulla vankilan sisälle sanaa julistamaan. Joo, ja sitten mä oon huomannut itse tässä nyt tämän vaelluksen aikana, että kyllä heissä niin kuin humanisteja on paljon. Joo. Että niin kuin ei se ole vaan se viranhoito. Että esimerkiksi mä voin kehastaa nyt tätä mun, missä mä olin 6 vuotta, tämä on vieläkin Naaran kirjalla, niin Koivumaan johtajaa ja apulaisjohtaja Virtasta, niin sainko mä nyt sitten 6 vuoden aikana niin 1 tyssit lomiin, ja syylomia oli aika paljon, että sekin oli se, mikä tuli tyssi, niin oli enon hautajaisia, kun itse vielä laitoin siihen paperiin, että ei ollut kovin läheinen, niin syynä oli se, että ei ollut kovin läheinen. Jos mä olisin ruvennut valehtelemaan, että oli läheinen, niin varmaan olisi sekin mennyt läpi, että en voi valittaa. Että. Mm. Se pitäisi aina muistaa, kun sillä vankilassakin kuunnellaan näitä ohjelmia, että miten nämä hommat menee. Että. Kyllä se metsä vastaa sillä lailla, kun sinne huutaa, että jos itse änkkää jokaisessa vastaan ja vihaa kaikkia, niin ei voi kovin lempeitä vastaanottoa yhteiskunnaltakaan odottaa. Ja kyllä se niin vaan on. Joo, se on totta. Mutta hei, tähän asiaan, kun äsken mentiin, niin mulla on Raamatun paikka, apostolien teot 4:13. Mutta kun he näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden ja havaitsivat heidän olevan koulun käymättömiä ja oppimattomia miehiä, he ihmettelivät ja tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Tämähän on tosi hyvä kohta, voidaan sanoa, että kun vangit on moni, voi olla, että ei ole koulut on jäänyt kesken eikä ole mitään oppia, mutta kun tullaan uskoon ja me saadaan olla Jeesuksen kanssa, niin ihmiset alkaa ihmettelemään, että mikä tuo juttu on, että tuo kaveri alkaa pärjää elämässä. Eikö ole, Vesa, totta tämä asia? Tämä ilahduttaa sinua ja näitä monia suomalaisia, jotka vankeja joutuu seuraamaan. Ilman muuta. Ja siinä on yksinkertaisesti, nähdään livenä se, että mikä on se vanha ihminen ja mikä on se uusi ihminen. Multakin esimerkiksi joskus on kysytty sitä, että milloin mä oon niin kuin kaikista onnellisin työssä, niin moni tietysti ajattelee, ja totta kai mä oon iloinen jokaisesta muuttuneesta ihmisestä, jossa niin kuin näkee selkeästi se, että nyt on niin kuin asiat todella niin kuin radikaalisti muuttunut, ja nämä ihmisethän pitää yhteyttä. Niistä tulee monesta ihan perhetuttuja, ja niitä näkee sitten vuosien varrella pitkin matkaa, ja ihmiset lähettävät viestejä, ja joku on tiivisti yhteydessä, ja sitten on esimerkiksi yksikin mies, joka hän niin kuin voisi lähteä sanoa, että hän kerran vuodessa soittaa. Hän on kerran vuodessa soittanut, että kaikki on ok. Mutta sen lisäksi mä niin kuin kaikista eniten niin kuin voisi sanoa omassa työssäni, niin mä tiedän, onko mä vähän vinoutunut sitten, mutta mä niin kuin tykkään nähdä ja auttaa ihmistä siinä, kun se vanha ihminen on muuttumassa uudeksi. Niin. Että se on niin kuin, koska se muutos ei tapahdu pelkästään siinä uskon tulemisessa ja uskon löytämisessä. Prosessi. Niin, se prosessi, mikä lähtee sen jälkeen. Niin. Jos joku nimittäin esimerkiksi sanoo näin, että kaikki muuttui kertaheitolla, niin älkää uskoa, kun se valehtelee.
koska se kaikki ei muutu kertaheitolla. Mutta siinä muuttuu paljon. Siinä muuttuu se, että astuu pimeydestä valkeutuun ja astuu kuolemasta elämään, astuu toivottomuudesta toivoon. Siinä tapahtuu, mutta samalla astuu myös lapselta. Joo. Ja sitten siinä, sen jälkeen alkaa, niin kun vankilamaailmassa on varsinkin, jos on pitkään ollut, niin siitä on pakkokin alkaa sellainen kasvu, että irrottautuu siitä vanhasta ajattelumaailmasta, vanhasta käyttäytymisestä. Ja alkaa se uusi ihminen tulla, mistä Paavali puhuu selkeästi, että varas alkoi enää varasta, kun vaan tehköön työtä ja antakoon liiastaan sitä tarvitsevalle. Eli se niin kuin koko ajattelumallin täytyy muuttua ihmisessä. Ja tätä prosessia on hyvä tukea. Ja mulla on niin semmoinen periaate, miehet tietää sen vankilassa kyllä, että hyvässä autan, pahassa en koskaan. Siinä on niin hyvä tukea sitten siinä hyvässä, mutta en mä siinä pahassa kyllä tue. Ja. Vähän niin kuin tämä mun vanhin kaveri Antti, niin se pyörii tuolla Espoossa, niin se aina ne tietää ne pummit siellä, ne juopat, kun ne siinä torilla, Tappelon torilla pyörii. Antilta et saa rahaa, mutta kyllä se kaupasta hakee niille syötävää, sillä nälkää on. Joo. Samahan se mullakin oli, kun mä uskoon tulin, niin kyllähän mulla niin ajatusmaailma ja halu oli kaikkea hyvää ja muuta, mutta kyllä se niin kauan, että huumehommakin oireili vielä jonkun aikaa, ei se loppunut kuin seinää. Että niin kuin just sanoit, että ei se ole mikään niin sekunnissa tapahtuva, vaikka halu tulee hyvään ja äkkikääntyminen, mutta kyllä sinne se hiominen vie aikansa ja enkä mä vieläkään, eikä tässä kukaan ole valmis, että nyt mä vasta kohta vapauden ja muuta, sitten se testataan käytännössä tämä homma. Joo. Omastakin elämästä voin niin kuin sen sanoa, 78 vuonna, kun se elämänmuutos tapahtui, uskon tuleminen tapahtui, niin kyllä siinä piti niin kuin selkeästi tehdä pesää tuohon vanhaan ja sitten myös irrottautua tietyistä asioista, jotta niin kuin uudelle oli tilaa. Niin. Ja tämä, niin kuin tämä uuteen kasvaminen, niin kyllä siinä täytyy niinkin myöntää, että jotkut asiat vaan seuraa meitä, melkeinpä voisi sanoa, että niin pitkään, kun laudat lyödään kiinni. Taivaaseen ei sitten enää mitään, jos sinne päästä. Ei, mutta se voi niinku tunnustaa sen sitten vaan, että ne asiat ei enää hallitse ja ne ei vallitse meitä sillä tavoin, että me oltaisiin niiden orja. Kyllä. Täällä on aika raju paikka tämä 5. Johannes ja 3.5. Puhuu tuosta Johanneksesta, niin hän oli palava ja loistava lamppu, mutta te tahdoitte ainoastaan hetken ilotella hänen valossaan. Tässäkin voisi ajatella, niin kuin, että Kristuksen valoa, niin se hetken ilotellaan ja sitten kun tulee ne portit ja pääsee lappu kädessä, lähdetään tuonne raitille, niin on se surkeeta hommaa. Joo, joskus olin miettinyt, kun mä oon lukenut noita sattuneisuudesta, kun on ollut aikaa lukea, niin ihan tämmöisiä parisuhdejuttujakin, mitä amerikkalaiset uskovat miehet ja naiset on kirjoittanut ja tutkineet, niin kuin toi, kaikkihan tietää toi parisuhdekin, kun mies ja nainen tapaa, niin on hirmu niin kuin ihastuminen ja se on kiihkeetä ja tiedätkö, se on ihan mikä ei tunnu miltä ja toisten mitkä piirteitä järsytä toista ja niin poispäin. Mutta sitten kun menee aikaa ja tulee se arki, niin sitten kysytään sitä sitoutumista siinä hommassa, että, se, niin kuin, että päästään siitä eteenpäin. Sama se on tässä uskon hommassa, että pitäisi aina muistaa se ensirakkauden huuma ja muuta, että kyllä se, että niin kuin siellähän lukeekin sanassa, että niin kuin seurakunnan vanhemmiston ja vaimenen niin ei pidä olla vastakääntynyt. Ettei pullistuisi. Niin, se vaatii sen sitoutumisen, että tämähän on tahtolaji eikä mikään tunnehomma. Että, kyllä. Monta kertaa näkee, että kaveri tekee tunnepuhelta kovan ratkaisun ja on innoissaan, mutta sitten se ei oikein kestä, kun siinä olisi tahtoa. Ei voi sanoa vielä, että on kestävyysmatka eikä mikään pikamatka. Niin, kyllä. Maratoni niin. Nimenomaan. Yhden semmoisen esimerkin voisin kertoa vielä yhdestä Hekasta. Mun mielestä se oli myös niin aika kuvaava. Heka lusi aikanaan paljon. Ja sitten hän koki uskoon tullut vankilassa pääsiviiliin. Jonkun aikaa meni seurakunnan keskellä ihan hyvin, mutta sitten ryssi sen tilanteen ja
joutui vankilaan sitten takaisin. Ja sitten vankilassa se uudistuminen tapahtui kyllä nopeasti ja sai uudelleen siitä uskosta kiinni. Ja uudelleen vapautui ja meni seurakuntaan ja siellä meni taas hyvin. Ja tätä jatkui niin kuin tätä jojo-liikettä vankilan ja vapauden välillä sillä tavalla, että vankilassa oli hyvä olla uskossa ja sitten taas siviilissä meni jonkun aikaa hyvin, mutta sitten kuitenkin aina hän ryssi sen tilanteen. Hän niin kuin mietti sitä vankilassa sitten, että mistä ihmeestä tämä johtuu. Ja mun mielestä niin kuin tämmöinen ristiriitatilanne on justiin semmoinen, että siinäkään ei pidä niin kuin sieluhoitaja olla niin kuin suoraan sanonut, että se johtuu tästä ja tästä ja tästä. Tässäkin niin kuin sieluhoidollisessa keskustelussa oltiin, niin Heka sen tajusi itse. Niin. Hän tajusi sen sillä tavalla, hän sanoi, että nyt hän ymmärtää, mistä tämä niin kuin johtuu. Hän sanoi niin, että hän ei kestä sitä, että hänellä menee hyvin. Joo. Että se on jotenkin niin kuin sisään rakennettu juttu, että jos on niin kuin mahdottoman paljon rikkonut, on paljon ollut rikkinäisyyttä elämässä ja paljon tehnyt pahaa, niin sitten kun lähtee menee hyvin, niin tulee sellainen tuntuma, että mä en ole ansainnut tätä. Niin. Tämä ei kuulu mulle. Ja niin vähän niin kuin sellainen sisäinen rankaisu, että tämä täytyy saada pois. Joo. Tuossahan on tuossa sielunhoidosta tulee mieleen, kun mähän olen käynyt, niin mä olen ollut sen pitkään nyt kiinni, niin koko tuomioon, silloin jenginjohtajanakin kävin papin ja päihdetyöntekijän, psykologin, ihan kerrosvartijan kanssa, kun oli oma vartija ja muut, niin kaikkien virkailijan kanssa, mähän kävin keskusteluja viikoittain. Joo. Ja sehän auttaa, ei se okkaa se homma välttämättä siitä kuuntelijan ammattitaidosta tai tittelistä tai mikä tämä on, niin koulutuksen tasosta kiinni, vaan siitä, että on joku, joka aidosti kuuntelee ja sitten mahdollisesti osaa vähän niin kuin vääntää oikeaan suuntaan. Että se kaveri saa itse purkaa itseään ja puhumallahan ne asiat selvitään, vanha sanonta. Kyllä. Että niin kuin moni käy kato salilla ja lyödään säkkiä, punnerellaan sellissä, tehdään vatsoja 500, mutta se ei johda sillä hengellisesti mihinkään. Että jos sulla on tunnelukkoja ja sulla on ollut huono lapsuus vaikka mitä, niin ne pitää saada purkaa ja jutella ja käsitellä niin kuin ihan tolleen suusta ulos. Silloin ne ei paina. Ihan sama niin kuin mulla oli tämä, kun oli ne selvittämättömät rikokset, niin se oli ihan hirveetä. Mä näin painajaisia vaikka mitä. Sen jälkeen, kun mä tein tilin selväksi viranomaisten ja Jumalan kanssa, niin en ole päivääkään nähnyt mitään unta niistä. Joo. Niin. Että kun tuli semmoinen kevyt olo ja sen se vaatii, että se pitää se sisusta puhdistaa. Monta kertaa hän, kun korostan tätä yksilötyötä ja sielunhoitoa ja asioiden purkamista, niin tein se justiin sillä tavalla, että luon eteen semmoisen kuvan, että jos ihmisen, jos sanoo, niin kuin sisäinen astia on täynnä ja se tulee esimerkiksi linnaan, niin eihän se hyvänä aika silloin ole ensimmäisenä kiinnostunut siitä, että hetkinen, että lähdenpä kurssille, lähdenpä hakemaan itselleni ammattia ja lähdenpä irrottautumaan tästä vankila- ja päihdemaailmasta. Jos se sisäinen astia on aivan tukossa täynnä, niin pakkohan se on ensin saada tyhjennettyä. Mä jotenkin koen, että mä oon monta kertaa niin kuin enemmän kätilö kuin sieluhoitaja. Ehkä niin kuin, vähän niin kuin ulosvetäjä. Anna tulla vaan. Ja sitten näihin sieluhoitajan ohjeisiin kuuluu monia semmoisia niin kuin totuuksia, joita matkan varrella on tietysti koulutuksia ja käytännön kautta oppinut, on se, että pakkoauttamisellahan sinänsä ei saada mitään aikaiseksi. Että jos ihmisellä on olemassa hänen ongelmansa, niin sen ongelman kanssa mennään niin kauan aikaa, että se alkaa avautumaan. Ei tarkoita sitä, että sen pitäisi yksin olla siinä, vaan toki autetaan, mutta semmoinen kuvannollinen kuva esimerkiksi, että jos joku sanoo, että mä oon pimeässä tunnelissa, niin et sä voi mennä sanoa, että et sä siellä ole. Mutta me voidaan yhdessä katsella ja etsiä, että voisiko sieltä löytyä niin kuin tie pois. Mutta tässäkin niin kuin se, että sen ihmisen, joka on siellä pimeässä tunnelissa, niin sen täytyy itse nähdä se valo. Joo. Vaikka mä kuinka sanoisin, että tuolla se on.
Kyllä mä voin sitä niin kuin yhdessä voidaan etsiä ja niin kuin tähän tulee niin kuin Jumalan sanaa vastaan tietysti hyvänä oppaana. Mutta kyllä se niin kuin täytyy itse sisäistää omaan sisimpäänsä ennen kuin se alkaa toimia. Ja tulee mieleen tämä Raamatun paikka, mihin Johannekseen tämä loppuosa 21, kun se Jeesus kysyy Pietarilta, että rakastatko sinä minua? Siinä se sanoo, että ruoki karitsoita ja kaitse minun lampaitani. Eli sulla on varmasti Jumala antanut valtavasti rakkautta näitä vankeja kohtaan. Onko tämä paikka sulle tuttu? Kyllä, kyllä tuttu on. Mulle tuli tämmöinen ajatus tässä. Joo, joo. Tämä on varmaan ratkaiseva asia sun työssä. No se on oikeastaan koko elämän mennyt tuossa näiden omien valintojen kanssa, että silloin kun oma elämä on muuttunut, niin oikeastaan siitä lähtien on tehnyt päihdetyötä ja evankeliumin työtä. Ensin Helsingissä ja sitten tosiaan Keuruulla ja sieltä vankilaan. Ja mulle profetoitiin silloin, kun mä olin uskoon tullut, ihan tuttu ihminen profetoi, että mä lähden lähetystyöhön. Ja kun mä oon tietysti tämmöinen hullupohjalainen, niin mähän sanoin suoraan, että en mä mihinkään lähde. kun mulla oli semmoinen ajatus, että lähetystyöhön, mä lähden johonkin Afrikkaan, jonnekin Tansaniaan tai muualle, niin en mä mihinkään lähde. Mä Vaasan vankilassa kerroin tätä asiaa sitten iltakirkossa vangeille, että tämmöinen vähän vaivaa mua, että onkohan mä niin kuin jotenkin Jumalan työ esteenä, että mulla on profetoitu, että mä lähden lähetystyöhön. Niin sieltä yksi hartsi, Helsingistä kotoisin oleva hartsi, jolla oli vakiopaikka kirkossa, niin nousi sieltä ja käveli siihen keskikäytävää sinne mun luokse ja iski sen ison lapionsa mun olalle ja sanoi, Vesku, tää on sun ampomaa. Siinä se tuli. Nyt sen tietää. Niin vankila. Suomi. Niin, hieno homma. Se on sun ampomaa siellä Kylmäkoskella. Joo, ja mä oon sanonut, että kun mä Pohjanmaalta oon kotoisin, että mä oon Hämeessäkään asumassa, että mä oon täällä lähetystyössä. Mutta ohjelma alkaa menee loppupuoli ja viimeisiä minuutteja, niin tässä annetaan ohjelman lopussa, annetaan mahdollisuus ottaa uskon askel Jeesusta kohti. Eli Ali. Rukoillaan tässä ennen. Ali. Niin. Mulla tuli tämmöinen mieleen sanoa kuulijoille, että kiitetään palautteesta, mitä on tullut. Sitä on tullut jonkun verran ja se on ollut myönteistä herran nimessä. Niin lähettäkää lisää ja minkälaista, jos haluatte jotain, onko ehdottaa vieraita sun muita ja mitä toivoisitte lisää sun muuta, niin antakaa tulla vaan. Kaikki huomioidaan. Kyllä. Joo. Mutta Raamatus on tämmöinen kohta, että kun Jeesus ilmestyi heille ovien läpi, niin se sanoi heille, että niin Jeesus sanoi heille jälleen, rauha teille, niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minäkin teidät. Ja tämän sanottua hän puhalsi heidän päälle, sanoi heille, ottakaa pyhä henki, joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Eli tässä voidaan nyt lopussa sitten mennä Herra eteen kaikkien kuulijoiden kanssa. Sinäkin, joka et ole vielä uskossa, et ole ottanut uskolla askelta, niin ota tänään rohkeasti se näillä sanoilla. Jeesus, tässä minä olen. Ota minun elämäni, puhdista pyhällä verelläsi. Herra, ota minun syntini. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä oot Kolkata ristillä tehnyt ja saan uskoa syntini anteeksi ja syntyä Jumalan perheeseen uudesti syntyneenä ylhäältä. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä, niin voi julistaa Jeesuksen nimessä ja Kolkata pyhässä Jeesuksen veressä sinun syntisi anteeksi, saat kokea vapauden. Ja siunausta kaikkiin vankiloihin. Täältä lähetetään Radio Dayn studiolta sinne kaikkiin Suomen vankiloihin, avotaloihin, kivitaloihin ja vankilaviranomaisille ja vartijoillekin ja kaikille siunausta ja kaikkea. Ja varmasti sieltä Late ja Vesku vielä sitten kertoo lopputerveiset. Ja siunausta myös sinne moneen paikkoon, jossa ollaan koevapaudessa. Joo. Etsikää aina vapautuessa ja koevapaudessa paikkanne. Oma hengellinen koti seurakunnassa. Kiitos neuvosta. Aamen. Aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla. Palaute@radioday.fi
tai postitse osoitteeseen Radio Day kautta Excriminals. Ilmalankuja 2i 00240 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Excriminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. Uskon ilta.